Tervetuloa taas Israelin vuoret ohjelmasarjan pariin. Tässä ohjelmasarjassa teemme yhteisiä rukousmatkoja Samarian riemuvuoteen ja Israelin pohjoisten heimojen eli Efraimin paluuseen liittyen. Johda sinä Jeesus meitä tälläkin matkallamme. Samariassa on nyt parhaillaan menossa ensimmäinen riemuvuosi sitten näiden Israelin pohjoisten heimojen karkotuksen. Riemuvuosi tarkoittaa Raamatussa israelilaisten paluuta perintömaille, ja Jesajan kirjan riemuvuosiprofetian mukaan paluu perintömaille alkaa sisäisestä paranemisesta. Tämän Jesajan kirjan riemuvuoden lupauksen mukaan rukoilemme edelleen sisäistä paranemista ja vapautumista sekä Efraimille että itsellemme. Tämänkertaisella rukousmatkalla rukoilemme vapautumista uskonnollisuudesta. Tällä kertaa menemme rukoilemaan Jerusalemin lähelle Beetteliin, joka oli pohjoisvaltio Israelin eli Efraimin uskonnollinen keskuspaikka. Jutellaan matkalla lisää, mistä tässä on kysymys. Kun Israel hukkasi lapsen suhteen isään Jumalaan, tilalle tuli uskonto. Sydämestä lähtevä elämä Jumalan yhteydessä muuttui uskonnolliseksi toiminnaksi, jossa tehtiin asioita, joita kuviteltiin Jumalan kaipaavan. Jumala puhui Jesajan kautta siitä näin. Tämä kansa lähestyy minua suullaan ja kunnioittaa minua huulillaan, mutta pitää sydämensä minusta kaukana. Heidän pelkonsa minun edessäni on vain opittujen ihmiskäskyjen noudattamista. Kaikki uskonnot sitovat ihmisen sääntöihin, jolla oikeaa elämää yritetään luoda ulkoapäin tulevalla ohjeistuksella. Rukouksilla, uhreilla, uskonnollisella käytöksellä tai pukeutumisella yritetään miellyttää Jumalaa tai osoittaa omaa pyhyyttä muille ihmisille. Efraimille ei ollut edes väliä, mitä Jumalaa palveltiin, ja siksi sille kelpasivat palvottavaksi myös epäjumalat. Kertoisitko Mia, missä nyt olemme? Lähdimme ajamaan etelään päin, eli Jerusalemia kohti. Tuossa edessä olevalla vuorella on Israelin ensimmäisen pääkaupungin Siilon rauniot ja näköalatorni turisteille. Palauttaisitko, Jyrki, vielä mieliin sen, miten Efraim kääntyi palvomaan Jumalan sijasta kultaisia vasikoita? Kun Israel hajosi kuningas Salomon jälkeen kahtia, Jerobeamilla, Israelin pohjoisten heimojen eli Efraimin johtajalla, oli ongelma. Hän pelkäsi, että jos kansa edelleen käy juhlilla Juudan puolelle jääneessä Jerusalemin temppelissä, kansa hylkää hänet ja kääntyy takaisin Juudan kuninkaan puoleen. Egyptissä Salomoa paossa ollut Jerobeam löysi sitten ongelmaan sieltä peräisin olevan ratkaisun. Hän rakensi kaksi kultaista vasikkaa ja pystytti niistä toisen Beeteliin, pohjoisvaltion puolelle mahdollisimman lähelle Jerusalemia. Sen ympärille hän viritti samankaltaisen juhlan kuin mitä ihmiset olivat tottuneet juhlimaan Jerusalemissa. Jerobeamin hanke onnistui, sillä efraimilaisille kelpasi vasikka ja tutunoloiset uskonnolliset tunnelmat. Kertoisitko Mia, missä nyt olemme? Käännyimme juuri päätieltä tälle Beetteliin johtavalle tielle. Miten ihmeessä kultainen vasikka saattoi kelvata palvottavaksi Jumalan kansalle? Jumalan kansan harjoittamassa uskonnollisuudessa kierrointa on se, että se usein näennäisesti perustuu Raamattuun. Se kuva, jonka Raamattu antaa Jumalasta, sahataan kuitenkin palasiksi, ja niistä paloista rakennetaan ihmismielen mukaisesti uusi erilainen kuva. Siinä Jumalakuvassa kaikki voi olla suoraan Raamatusta, mutta silti se ei esitä elävää Jumalaa, vaan jotakin aivan muuta. Kun Jerobeam oli rakentanut kultaisen vasikan, myös hän julisti: katso Israel,
tässä on sinun Jumalasi, joka on johdattanut sinut Egyptin maasta. Jopa tämä julistus oli suoraan Raamatusta. Juuri samalla tavalla julisti ylipappi Aaron, kun hän oli saanut valmiiksi kultaisen vasikan. Kuitenkin Jerobeamin uskonto oli kauhistus Jumalalle. Kertoisitko Mia, missä nyt olemme? Olemme nyt täällä Beettel-nimisessä juutalaisessa kylässä ja ajamme sen läpi rukoilemaan tuolla sen takana olevalle vuorelle. Onko Raamatussa muita esimerkkejä tällaisesta Raamatun sanalla rakennetusta ihmistekoisesta uskonnosta? Kyllä on. Esimerkiksi Jeesuksen ajan juutalaisuus edusti yhtä versiota tällaisesta ihmistekoisesta uskonnosta. Jeesus puhui aikansa uskonnollisille johtajille näin. Te tutkitte kirjoituksia, koska luulette, että teillä on niissä iankaikkinen elämä. Ja juuri ne todistavat minusta. Silti te ette tahdo tulla minun luokseni, että saisitte elämän. Jumalan sanasta oli tullut heille oman uskonnon rakennusmateriaali. He eivät olleet kirjoituksista oppineet tuntemaan Messiasta, joka on täydellinen kuva siitä, kuka Jumala on. Vaikka hän, josta Raamatun kirjoitukset kertovat, seisoi heidän edessään. He eivät tunnistaneet häntä ihmistekoisen jumalakuvansa läpi. Näissä Jumalan kansan rakentamissa ihmistekoisissa jumalakuvissa saattaa olla moni asia kohdallaan, mutta yksi niistä puuttuu, ja se on Jumalan luonteen laatu. Niistä puuttuu armollisuus, rakkaus, pyhyys ja läheinen lapsen suhde Jumalan kanssa. Sen sijaan näkyviin nousee ihmisen oma luonteen laatu, arvostelu, hengellinen paremmuus ja jumalasuhteen rakentaminen omien suoritusten pohjalle. Jätetään auto tällä kertaa tähän. Kävellään tästä vielä pieni matka tämänkertaiseen rukouspaikkaamme. Tämä vuori on nimeltään Jabel Artis ja sen uskotaan olevan paikka, jossa Jaakob matkalla Mesopotamiaan nukkui kivi pään alla ja näki unta, jossa enkelit kulkivat tikapuita maan ja taivaan välillä. Tässä unessa Herra myös ilmestyi hänelle ja lupasi tuoda hänet vielä takaisin. Jaakob antoi paikalle nimen Betel, eli Jumalan huone. Tämä Jumalan huone oli sitten se, johon Jerobeam rakensi oman uskontonsa keskuksen ja jonne hän pystytti toisen teettämistään kultaisista vasikoista. Nyt olemme perillä täällä tämänkertaisessa rukouspaikassamme. Jyrki, mikä paikka tämä oikein on? Viimeisimpien tutkimusten perusteella uskotaan, että tässä takana näkyvä muurien ympäröimä aukio olisi ollut Jerobeamin temppelin paikka. Toisen koulukunnan mukaan se olisi parin kilometrin päässä täältä Beitinin palestinalaiskylässä, jossa on kaivettu esiin monta toistensa päälle rakennettua kaupunkia. Siellä ei kuitenkaan ole koskaan ollut islamin pyhää paikkaa, jotka tavan mukaan on rakennettu vanhojen pyhien paikkojen päälle. Täällä sen sijaan on ollut muslimien rukouspaikka lähes meidän päiviimme asti. Olemme täällä rukoilemassa, että Efraim vapautuu uskonnollisuudesta ja ihmistekoisista jumalakuvista. Uskonnollisuus pyrkii tarjoamaan ihmiselle eväitä siihen, että hän voi osoittaa olevansa hyvä ihminen. Vastaavasti, niin kauan kun ihminen kuvittelee pystyvänsä hyvään elämään, uskonnollisuus pitää hänestä kiinni. Vasta kun ihminen suostuu näkemään oman pahuutensa ja syntisyytensä, vapautuminen uskonnollisuudesta alkaa. Joskus se vaatii totaalisen elämän konkurssin, jossa ei enää ole jäljellä mitään selittelyjä eikä puolusteluja, vaan ainoastaan todellinen syvä synnin tunto. Efraimin vapautumiselle uskonnollisuudesta on siis hyvät edellytykset. Tuhlaajapoika Efraim
on sortunut niin syvälle ja tuhonnut elämänsä niin perusteellisesti ja näkyvästi, että sillä ei ole enää mitään puolusteluja jäljellä. Tuhlaajapoika-kertomuksessaan Jeesus kuvaa tuhlaajapojan synnin tunnon näin. Isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. En ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Kotiin palaavan Efraimin tunnistaa tästä todellisesta nöyrästä katumuksesta ja parannuksen teosta, josta jo Jeremia kirjoitti yli 2500 vuotta sitten. Minä olen kyllä kuullut Efraimin valituksen. Sinä olet kurittanut minua. Olen saanut kuritusta kuin opettamaton mullikka. Tuo minut takaisin, niin minä palaan, sillä sinä olet Herra, minun Jumalani. Totisesti, käännyttyäni minä kaduin, ja päästyäni ymmärrykseen, minä löin lanteisiini. Minä häpesin, minä jouduin häpeään, ja olen kantanut häväistystä nuoruudestani asti. Uskonnollisuudesta vapautumiseen tarvitaan se, että alkaa oikeasti kaivata armoa. Efraimin täydellisen konkurssin takia sillä on itse asiassa valtava mahdollisuus vastaanottaa Jumalan armo, niin kuin sen voi vastaanottaa vain pohjalle asti sortunut ja täydellisen toivoton. Paavali kirjoitti. Mutta missä synti on tullut suureksi, siellä on armo tullut ylenpalttiseksi. Katuvaa Efraimia odottaa siis valtava armahdetuksi tuleminen. Rukoillaan yhdessä, että Efraim ja mekin saamme pohjaa myöten vastaanottaa Jumalan armon. Isä, murra minun ja Efraimin ylpeys ja se uskonnollinen kuori, joka estää minua avautumasta sinun armahdettavaksesi. Auta Efraimia ja minua ottamaan vastaan sinun armosi sydämen pohjaan asti. Vapauta Efraim ja minut kaikesta uskonnollisuudesta, jolla olen yrittänyt luoda kiiltokuvaa omasta hyvyydestäni. Kiitos Isä Jeesuksen verestä, joka riittää vapauttamaan niin Efraimin kuin minutkin kaikista synneistä. Rakas Jeesus, vapauta minut ja Efraim kaikista yrityksistä maksaa synneistä Isälle. Vapauta uskomaan Isän rakkauteen ja hänen halunsa armahtaa. Kiitos Jeesus, että sinä maksoit jo ristillä koko laskun. Isä, sinä olet nähnyt niin Efraimin kuin minunkin harharetket. Tiedät, missä kaikissa asioissa olen kulkenut oman viisauteni varassa ja mennyt vikaan. Auta Efraimia ja minua näkemään ja tunnustamaan, missä olen poikennut pois sinun tahdostasi. Anna syvä ja aito synnin tunto ja parannuksen teon armo. Isä, anna anteeksi, missä olen oman ymmärrykseni mukaan rakentanut sinusta kuvan, joka ei ole se, kuka sinä olet. Vapauta minut ja vapauta Efraim näkemään sinut sellaisena kuin sinä olet. Armahduksen vastaanottaminen on yksi vaikeimpia asioita ihmiselle. Usein ihminen haluaisi edes jotenkin hyvittää tai maksaa siitä, mitä on saanut. Myös tuhlaajapojalla oli vielä palatessaan niin voimakas pyrkimys miellyttää isää teoilla, että hän sanoi: en ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Tee minut yhdeksi palkkalaisistasi. Isä ei kuitenkaan lähtenyt siihen mukaan, vaan sanoi: nyt syödään ja iloitaan, sillä tämä minun poikani oli kuollut, mutta heräsi eloon. Hän oli kadonnut, mutta nyt hän on löytynyt. Ja he aloittivat ilonpidon. Uskonnon tunnistaa juuri siitä,
että ihminen yrittää miellyttää Jumalaa omilla teoillaan. Se on aina ollut mahdoton tie, vaikka ihmisen luontainen uskonnollisuus sitä yhä uudestaan yrittää. Jumalaa nimittäin miellyttää vain se, mikä on täydellisesti hänen luonteensa mukaista. Jumalan luonteenlaatu taas on vanhurskaus, jonka voisi suomentaa oikeamielisyydeksi. Ihminen ei voi koskaan teoillaan miellyttää Jumalaa, sillä yksikään ihmisen teko ei ole 100-prosenttisesti vanhurskas, Jumalan luonteen mukainen. Parhaimmissakin teoissa on mukana motiiveja ja sivumakua, jotka eivät ole Jumalasta. On vain yksi asia ihmisessä, jota Jumala pitää täysin vanhurskaana. Raamattu kertoo sen jo puhuessaan Abrahamista. Abraham uskoi Herraa, ja Herra luki sen hänelle vanhurskaudeksi. Se, mihin Abraham tässä uskoi, oli Jumalan lupaus jälkeläisestä, jonka kautta kaikki sukukunnat maan päällä tulevat siunatuiksi. Hän siis uskoi Jumalan lupaukseen tulossa olevasta Messiaasta, Jeesuksesta. Juuri tämän uskon Messias Jeesukseen Jumala luki jo Abrahamille vanhurskaudeksi. Messias on nimittäin Jumalan huikein idea, koko maailmankaikkeuden syvin salaisuus. Hän on Jumalan kirkkauden säteily, synnin ja kuoleman voittaja, ikuinen kuningas, joka lunastaa vapaaksi koko luomakunnan ja jonka kautta toteutuu Jumalan koko suunnitelma sekä tässä maailmassa että tulevassa. Isän koko olemus on pakattu Messiaaseen, joka on samalla vielä sekä Jumala että ihminen. Raamattu kertoo, miten ylpeä isä hänet esitteli. Sinä olet minun poikani. Tänä päivänä minä sinut synnytin. Tai minä olen oleva hänen isänsä ja hän on oleva minun poikani. Ja taas, kun hän tuo esikoisensa maailmaan, hän sanoo, kumartukoot hänen eteensä kaikki Jumalan enkelit. Isä on niin innostunut Messiaasta, että hänelle ihmisessä on lopulta tärkeää vain se, miten ihminen tähän hänen rakkaaseen poikaansa suhtautuu. Siksi Jumala mieltyy niihin, jotka uskovat Jeesukseen. Sellaista ihmistä, joka sanoo kyllä tälle isän luonteenlaadun kirkkaimmalle ilmentymälle, Jumala pitää mielensä mukaisena, eli vanhurskaana ihmisenä. Paavali kirjoittaa siitä. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesukseen Kristukseen kaikille, jotka uskovat. Tämä Jumalan poika on myös ainoa, joka pystyy teoillaan miellyttämään isää. Siksi ihmisen pyrkimys miellyttää teoillaan Jumalaa halventaa Messias Jeesusta. Rukoillaan nyt yhdessä, että sekä Efraim että me vapaudumme kaikesta yrityksestä miellyttää teoillamme Jumalaa. Kiitos Isä, ettei minun tarvitse yrittää miellyttää sinua tai teoillani osoittaa sinulle jotakin. Sillä sinä kyllä tiedät, mitä sydämessäni on, paremmin kuin minä itse. Kiitos siitä uskosta Jeesukseen, jonka olet minulle lahjana antanut. Jeesus rakas, anna armossasi Efraimin ja minunkin vaivattomasti pystyä erottamaan toisistaan uskonnolliset muotomenot ja sinun elämäsi ja rakkautesi. Anna Efraimin ja minunkin päästää irti kaikesta ihmistekoisesta uskonnollisuudesta ja heittäytyä suhteeseen sinun kanssasi. Kiitos Isä, että sinä avasit tässä paikassa taivaan ja lupasit Jaakobille, että hän vielä palaa tähän maahan. Kiitos Isä, että Jeesuksessa Efraimille ja meille kaikille on taivas auki. Vapauta Efraim ja minut kaikesta ihmistekoisesta uskonnollisuudesta,
todelliseen Jeesuksen tuntemiseen. Isä, vapauta kaikesta, missä olemme ihmisinä rakentaneet jotakin, niihin paikkoihin ja niihin asioihin, joissa sinä olet ilmestynyt. Pura, Herra, kaikki ihmistekoiset rakennelmat, että jää jäljelle se, mitä sinä olet. Jumala siis miellyttää vain se, että ihminen uskoo Jeesukseen Messiaana ilman tekoja. Joskus ihmisiä hämmentää se, mikä sitten on vielä Mooseksen lain merkitys, sillä Jeesus itse sanoi, ennemmin katoaa taivas ja maa, kuin häviää yksikään lain piirto. Jeesus siis sanoi, ettei hän muuta lain sisällöstä yhtään mitään. Lain sisällön sijaan Jeesus muuttikin sen aseman ja merkityksen. Katsotaanpa asiaa vähän tarkemmin. Koko Raamattu, mukaan lukien Mooseksen laki, on ennen kaikkea kuvaus Messiaasta. Siihen on kuvattu esimerkiksi Messian luonteenlaatu ja se, millaisen täydellisen uhrin hän antoi ihmiskunnan lunastamiseksi. Vanhassa liitossa Jumalan vanhurskaus oli vaatimus ihmiselle. Vanhurskaus on sitä, mikä on Jumalan luonteen mukaista, ja Jumala haluaa nähdä tämän luonteenlaatunsa myös niissä ihmisissä, jotka hän loi kuvaksi itsestään. Jeesus teki vuorisaarnassaan selväksi, että lain varsinainen vaatimus on nimenomaan jumalallinen luonteen laatu. Mooseksen laki on osa tätä vanhaa liittoa, jonka Jumala teki Israelin kansan kanssa Siinain vuorella. Jokaiseen liittoon kuuluvat liiton ehdot, joissa määritellään osapuolten velvollisuudet ja oikeudet, ja näin on myös niissä liitoissa, jotka Jumala on tehnyt ihmisten kanssa. Mooseksen laki on ikään kuin vanhan liiton liittosopimukseen kuuluva liite, joka kuvaa Jumalan vanhurskauden vaatimuksen ja millainen on se ihminen, joka sen vaatimuksen täyttää. Vanhan liiton liittosopimuksessa tämä Jumalan vanhurskautta ja Messiasta kuvaava liite oli siis sellaisen otsikon alla, jossa määriteltiin, mitä Jumala vaatii ihmiseltä. Uuden liiton liittosopimus on erilainen. Siinä liitossa tämä Mooseksen lakiin kirjoitettu kuvaus Messiasta ei ole kadonnut mihinkään, mutta se on siirtynyt aivan toisen otsikon alle. Uudessa liitossa kuvaus Messiasta ei nimittäin enää ole sen otsikon alla, joka kertoo, mitä Jumala vaatii ihmiseltä, vaan sen otsikon alla, mitä Jumala lupaa ihmiselle. Uudessa liitossa Messiaan kaltaisuus ei siis enää ole vaatimus, vaan lupaus. Johannes kirjoittaa tästä valtavasta lupauksesta näin. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisikseen, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Messias Jeesuksen kaltaisuus on se, mikä on Jumalan lopullinen päämäärä kaikkien Jumalan lasten kohdalla. Myös Paavali kirjoitti tästä samasta asiasta. Sillä ne, jotka hän on ennalta tuntenut, hän on myös ennalta määrännyt poikansa kuvan kaltaisiksi, että hän olisi esikoinen monien veljien joukossa. Myös Efraim kuuluu näihin veljiin, joita odottaa Jeesuksen kaltaisuus. Se on Efraimin perintö, jonka isä on tuhlaajapojalleen valmistanut. Silloin kaikki vaatimukset, omat yritykset ja häpeä ovat takana päin. Koko se valtava syvyys, jolla Jeesus on vanhan testamentin kirjoituksissa kuvattu, on siis lopulta annettu valmistamaan meitä kohti hänen kaltaisuuttaan. Kaikille, joille uusi liitto kelpaa, lain vaatimukset ovat vaihtuneet lupauksiksi Jeesuksessa. Rukoillaan nyt Efraimille ja meille itsellemme vapautumista kaikesta uskonnollisuudesta Jeesuksen kaltaisuuteen. Kiitos, Isä, valtavasta lupauksestasi, että niin Efraim kuin mekin
saamme vielä omistaa sinun poikasi luonteen laadun omassa itsessämme. Kiitos, Isä, että sinä olet päättänyt ennalleen asettaa oman kuvasi meissä Jeesuksen uhriveren tuoman lunastuksen kautta. Vapauta Efraim ja meidätkin iloitsemaan tästä valtavasta lupauksestasi. Kiitos, Isä, siitä, että olet päättänyt tehdä minustakin Messiaan kaltaisen. Kiitos siitä, että saan nauttia siitä tulevassa maailmassa ikuisuudesta ikuisuuteen. Kiitos myös siitä, että saan loputtomasti elää poikasi Jeesuksen kanssa. Kiitos, Isä, uudesta liitosta ja Jeesuksen verestä, jolla se liitto on vahvistettu ja sinetöity. Kiitos, että poikasi Jeesus on täyttänyt kaikki vaatimukset puolestamme ja lupauksesi mukaan osoita tulevina maailman aikoina ylenpalttisen suuren armosi hyvyydessäsi meitä kohtaan Jeesuksessa. Jeesuksen nimessä, aamen. Seuraavalla kerralla jatkamme tätä riemuvuoden rukousta ja rukoilemme Jumalan kansan suhteiden eheytymisen puolesta. Valmistellaan jo rukouksin tätä seuraavaa matkaa. Näihin rukousmatkoihin voit osallistua myös tukemalla niitä taloudellisesti. Tuen voit antaa helposti soittamalla ruudussa näkyvään puhelinnumeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on noin 10 €. Voit antaa tukesi myös pankkitilille, jonka numero näkyy ruudussa.